Tervehdys Riihimäeltä ja Sakon tehtaalta. Tällä kertaa tutustutaan Silverpigeon haulikkoperheeseen ja käydään vähän läpi, että mitä eroja näiden mallien välillä on, että montaa loppukäyttäjää on askarruttanut se, että mikä ero on ykkösen, kolmosen ja vitosen, niin perehdytään nyt tällä kertaa näihin eroihin. Silverpigeon perhehän perustuu Beretan 680 alustaan, jota on tehty yli 30 vuotta ja yli 1 miljoona Silverpigeon asetta on valmistettu, että varsin kattava määrä. Ja edelleen mallisarja on niin kuin todella tämän päivän vaatimukset täyttävä haulikkosarja ja katsotaan nyt mitä päivityksiä Silverpigeonit on saanut tässä vuosikymmenessä aikaiseksi. Meillä on Silverpigeon 1, Silverpigeon 3, Silverpigeon 5. Katsotaan Silverpigeon 1 ensin tuossa noin ja meillä on siellä haulikon säätöperä, joka on saatavilla sekä 1 että 3 ja Silverpigeon 1 meillä on puuluokkana 2,5 ja öljyviimeistely on tuommoinen natural oil, eli on tällainen mattapintainen ja hyvin käyttöä kestävä pinta ja meidän perän pudotus Silverpigeon 1-sarjassa on 37,5 ja 56,5, mikä vähän eroaa näistä muista Silverpigeon sarjan haulikoista. Silverpigeon 3, meillä on puuluokka 2,5 plus ja meidän pintaviimeistely on tämmöinen Beretan uusi glossy oil viimeistely, joka sitten suojaa puuta erittäin hyvin kosteudelta ja märissä olosuhteissa kun metsästetään, niin se puu pysyy sitten parempana ja kuitenkin pitää mielessä se, että kun tullaan metsältä, jos on ollut märkä päivä, niin hyvä kuivata se puu sitten pintapuolisesti siitä ja jättää kuivamaan johonkin lämpimään paikkaan, että sitä ei työnnetä suoraan asekaappiin tai ainakaan märkään asepussiin. Perän pudotukset Silverpigeon 3 malleissa on 35 ja 55, mikä on todettu, että se sopii meille pohjoismaisille ruumiinrakenteille niin kuin vallan mainiosti ja meidän raajojen mitoille. Silverpigeon 5 malli on nyt malliston lippulaivamalli, jossa meillä on puuluokkana 3 ja siinä on myös öljyviimeistely, tämmöinen glossy oil viimeistely, joka saa sitten ne puun syyt näkymään sitten oikein näyttävästi ja edelleenkin niin se toiminnallisuus on tärkeä juttu siitä sen näyttävän ulkonäön vuoksi, että se myös kestää sitten niitä käyttöä sitten hieman paremmin kuin normaali pelkkä öljy. Perälevy on tässä Silverpigeon mallissa kiinni on puinen perälevy. Siellä mukana tulee myös Beretan Microcore kuminen perälevy ja näissä muissa 3 ja 1 onkin kuminen perälevy on vakiona ja siihen on sitten saatavilla sitten eri paksuisia perälevyjä, niin kumisia kuin puisiakin, niin voi hieman sovittaa sitten sitä asetta ampujan koon mukaan sopivammaksi. Siirrytään tähän aseen kehykseen. Silverpigeon 1 kehys on tuommoinen floralaiheinen kaiverrukset siinä kehyksessä ja siellä on erityisesti keskitytty siihen sadonkorjuaikaan siinä teemassa, eli sieltä löytyy vähän viininlehtiä ja viinirypäleitä ja muita, niin siellä Italiassa tulee aina mieleen, kun sadonkorjuaika alkaa ja lähdetään poimimaan niitä viinirypäleitä sieltä, niin silloin lähtee myös metsästyskausi käyntiin, niin siinä on luonnollinen tarina sitten tullut tuohon kehykseen. Kehykset on toteutettu 5-akselisella laaserilla ja se mahdollistaa sen, että tämä kehys on kauttaan täältä paskuylistä ja topleveristä myös niin kuin kaiverrettu ja ne kuviot saadaan jatkumaan erittäin tasaisesti siitä huolimatta, vaikka se pinta on kaareva. Silverpigeon 3 on valittu sitten tämmöinen game scene-aiheinen kaiverus, eli siellä on vähän niitä riistalintuja lentelemässä ja näyttävää floral-kaiverusta sitten ja meillä on tässä kyyhkynen taitaa olla, pyy ja katsotaan mikä se toinen oli. Siellä on pyy ja toisella puolella on sitten lehtokurppani. Sellaiset saaliseläimet on sitten italialaisten mieleen ollut, niin niitä on sitten mukava täälläkin passissa sitten hämmästellä, että minkä näköisiä saaliseläimiä tällä haulikolla voi metsästää. Tässä on myös erittäin runsaat kaiverukset täällä topleverissä ja paskyylin päällä, että on niin kuin erittäin onnistunut muodonmuutos sitten Silverpigeon 3. Silverpigeon 5 on sitten täysin nyt uusi malli ja siinä on käytetty hieman erilaista kaiverustekniikkaa tässä kehyksessä. Puhutaan tämmöistä deep scroll
kaiverusmetodista ja se on erittäin runsas, Floraliner kaiverus, todella syvät ja siinä on käytetty myös vähän semmoista uutta kulmaa, miten sillä laaserilla on ajettu niitä kaiveruksia, niin siihen saadaan semmoinen sparkling eli kimale-efekti vielä, niin se näyttää vielä ehkä näyttävämmältä ja tekee sitten pieniä varjoja sinne, niin kaiverukset näyttää sitten todella syvältä. Kaikissa aseissa meillä on varmistin tässä top-tangin päässä ja kaikissa metsästysaseissa meillä on automaattivarmisti. Eli aina kun piiput käy poikki, niin ase varmistaa itsensä ja metsästäjä on sitten tullessaan siihen riistatilanteeseen niin muistettava poistaa varmistin ja siinä varmistimen päällä on myös sitten piipun valitsin, eli voi valita sitten, että lähteekö sieltä alapiippu vai yläpiippu ensiksi. Aseet on kaikki pesitetty 76 millisellä patruunapesällä riippumatta kaliberista. Kalibereita meillä on valittavissa 12 ja 20 ja tehdastilauksena saa sitten 410 ja muutamia aseita me on Suomeen tuotukin ja niillä on sitten oma käyttäjäkuntansa, ketkä ampuu sitten niin pienikaliberisella haulikolla, mutta erittäin miellyttävä ase sitten käyttää. Tämä Silver Pigeon 3 on meillä tässä nyt 20-kaliberisenä näytillä ja 20-kaliberisen haulikon kysyntä on lähtenyt ihan mukavasti kasvuun viime vuosina Suomessa ja mikä tekee siitä niin kuin mukavan tänne meidän metsästyksiin on se, että se paino putoo, esimerkiksi tässä on samanlaiset aseet on 12 ja 20-kaliberisenä, niin päästään semmoisen 700 grammaa kevyempään aseeseen, kun pudotetaan se kaliberi sieltä 12 sinne 20 ja tulee erittäin siro, elegantti ase, mutta sillä on ihan samanlaiset toimintamahdollisuudet kuin sitten 12-kaliberiselläkin ja tätä nykyään saa erittäin hyvin patruunoita sitten myös siihen 20-kaliberiseen ja täysin samat lataukset löytyy sitten 20-kaliberisestä ja kuin 12-kaliberisestä. Piiput, meillä on Stilium piiput, kaikissa aseissa samanlaiset piiput. Ylimenokartio on näissä kaikissa tätä nykyään 80 milliä, mikä tekee ampumisesta hieman mukavempaa. Se on vähän hallitsee sitä rekyyliä paremmin, kun se paineet pääsee purkautumaan täällä vähän isommalle alueelle ja se hauliparvi lähtee lentämään, niin se muotoutuu tässä hieman pitemmällä matkalla ja kulkee sitten kohti tonne piipun kärkeä, missä meillä on sitten OCHP-supistajat, eli Optima Choke High Performance supistajat, ja ne on semmoisia teräshaulikelpoisia supistajia, joita käytettäessä suositellaan kuitenkin, että puolikasta tiukempaa supistusastetta ei käytettäisi sitten ammuttaessa niillä teräshauleilla, vaikka ne kestääkin sitten sen teräshaulien käytön, mutta silti se puolikas on hyvä nyrkkisääntö pitää mielessä, että sen tiukempia ei ammuta sitten. Kaikissa aseissa on perinteinen ruuilla kiinnitetty tuommoinen messinkinen jyvä, minkä voi sitten halutessaan vaihtaa. Eri värisiä on valkoisia, on kuitujyviä ja muita, niin se on ihan kierteillä kiinni, eli pienillä pihdeillä kun sitä ottaa kiinni, niin pystytään sitten kääntämään se jyvä irti ja vaihtamaan sitten sinne, jos on tarvetta vaihtaa jyvän mallia. Aseita on saatavilla siis myöskin säätöperällä ja jäykällä perällä 1 ja 3, 5 toistaiseksi meillä on ainoastaan tämmöisellä jäykällä perällä ja sitten löytyy Vittoria-mallit myös tästä 1 ja 3 ja myöhemmin on tulossa sitten myös tähän vitossarjalaiseen on tulossa sitten Vittoria-malli, eli missä meillä on se vähän lyhennetty vetopituus ja on se murtokaroharja tässä ja jyrkempi pistoolikahva, eli silloin ajatellaan, että leidit ja vähän jos on pienikätisempi tai juniori ampuja, niin yltää sitten paremmin tuohon liipasimelle ja muutenkin aseen käsittelystä hallitsemisesta tulee sitten mukavempaa, kun se on hieman sopivamman kokoinen. Tässä pähkinänkuoressa Silver Pigeon 1, 3 ja 5 haulikoiden erot. Nyt ei muuta kuin sinne valtuutetulle Sako jälleenmyyjälle tutustumaan perettähaulikoiden laajan valikoimaan.